yli 50-pisten kärkikortti finaalikierros. Mikko Putaja. Mihinkä se katosi se kiekko? Näetkö sä sitä? Yläpuolella. Jäi semmoinen 25 korista. Mikon lähäri. Parikymppiä korista. Hyvä. Mikko on tällä hetkellä 2 heittoa kärkiäjää perässä ja tää on 9-väyläinen finaali ja Tuomas Norjasta heitti tonne lähäriinsä tommonen 10 korin yläpuolelle, joten Mikko luultavasti kaventaa yhden heiton tässä. Mikko siivoo paarin pois. Seuraava väylä. Väylä 16. Aika helppo paari 4. Putaja Honoreissa. Kori on tuolla. Jäi semmonen 40 lähri. Ihan tehtävissä. Mikon kakkosheitto. 40 korilla. Joku 4 metriä korin takana. Mikolla pöydiputti. Tästä sisään niin tasoihin. Jes, hyvä, hyvä. Mikolle pörö. Kärkimiehelle Tuumakselle paari. Tänne on tasoissa. Väylä 17, 108 metriä. Hieno, hyvä. 4 metriä. Mikolla pöröputti 2 metriin. Erittäin hieno avaus, 108 metriä tuolta kallien päältä. Kyllä. Ja siirtyy yhdellä johtoon. 3 väylää. 9 väylän sudarista pelattu. Tai finaalikierroksesta. 155 metrinen paari 4. Putaja Honoreissa. Hyvä! Kori tuo mäen päällä. Jäi semmonen 40-50 lähäri. Helppo paari 4. Mikolla semmonen 40. Peruskämmen nepy. Ja. Mikolla noin 8 metrin pöröputti. Jaa! Hienoa. Mikko johtaa tällä hetkellä 2 heitolla näitä 9-väyläisiä finaalikierrosta. Tässä on 5 väylää jäljellä. Pikku tuuletus. Sitten seuraava väylä kiinteä 1, 78 metrinen par 3. Mikolla ilmeisesti kämmen väylä. Hienosti. Hieno! 2 metriin. Mikko menee putsaan pörönsä pois. Drone odottaa tässä korin vieressä. Siirtyy 3 heiton kärkeen. Hyvä Mikko dää. Piilomainontaa. Sitten kiinteä 2. Mikko Honorissa, paari 4. Kämmen avaus. Hyvä heitto. Jos kiertää vielä tuolta.
Joo. Jäi semmonen 50 korille. Mikon kakkosheitto. Fore. Vähän kovan oloinen. Meni pitkäksi jonkin verran. Commentating as well. Joku ehkä 8 pintaan pitkänä. Mikolla pöröputti. Hieno! Erittäin hieno. Erittäin hieno putti. Sitten par 4, semmonen joku 150 suurin piirtein. Ai. Ensimmäinen epäonnistunut avaus Mikolta. Joo. Mikolla kakkosheito tuolta mäen päältä. Kori on tuolla semmonen satkun verran. Vähän heikko avaus. Mikolla on 3 heiton johto. Tässä on 3 väylää jäljellä ja Tuumas, joka on toisena, avasi tonne pöröpaikoille. Annukalla. Hyvä! Hieno heitto. Hyvä jatkoi heiton jälkeen 10 putti, pöröputti. Ylämäkeen. Ja sisään! Naulaa! On kovassa lyönnissä, herra Putai. Hienoa putti. Toisiksi viimeinen väylä, 88 metrinen par 3. Inasen matala, mutta... Mikolla taitaa olla 3 heittoa johtoa, 2 väylää jäljellä ja pelaa hyvin alle. Toisena oleva heitti pörön ja kavensi 2 heittoon luultavasti, mutta tässä on 1 väylä jäljellä. Eiköhän se riitä Mikolle. Tästä finaali 9 niin ei saa kaiken eri mukaan ratingia ollenkaan, eli Mikko pelaa voitosta. Mikolle paari. Tuumas koittaa sinne vielä vähän päästä pään sisään, mutta ei Putajan pään sisään, vaan pääsi. Tuolla on seuraavan väylän tii. Par 4, vahvaan alamäkeen. Ton puun alla on kori. No niin, viimeinen väylä. Tuumas avaa ensimmäisenä ja se on 2 heittoa Mikosta perässä. Jäi ihan hyvin. Sitten Mikko. Kämmen peli. Oikein hyvän näköinen. Oikein hienon näköinen. Jaa! Se Iikeli putti paikka. Erittäin kova. Mitä oot Mikko mieltä tosta avauksesta? Aika rento. Ei paineita. Hieno suoritus. Okei. Tuumas on pörö. Try forehand again. Okei. Lähestyykö pörölle? Tuumas ei paljon heitä foreen. Jää ylämäkeen tonne mäen päälle jonkin verran, ellei rollan. Siellä on Mikon sininen. Siitä nyt vie Eagle, niin se olisi aika nappi. Semmonen 25 metriä korista. Eagle-putti. No niin. Se on semmonen 17 metrin Eagle-putti. Ylämäkeä jonkin verran. Voitto on jo varmistunut. Ei riitä, ei riitä. Joo. Vähän matala.
Matsi kuittailee siellä. Mikko menee nosteleen pörön pois ja voittaa Miaksen kilpailu. Mikko Putaja! Hei! Hyvä poika, hyvin pelattu. Yeah. Thomas on toinen. So 3 for me, 3 for Mikko, not 4. I'm on it. 4. Häs.